Jos saan udella, mikä herran tänne tuo? Lienet kuullut minun ja ruhtinaan pienestä vedosta. Aivan, tämä on se lippaan aukasusta. Tämä Henri ja kerotus ei ole kyllä varmaan tässä tehtävässä mitenkään ihmeellisemmin onnistunut, että hehän sitä lähtivät etsimään aukasijaa tälle. Aivan, ja minä tulinkin hieman utelemaan, että onko niistä kahdesta veijarista mitään kuulunut. Siis, onko vedolle kuulunut mitään? Ei ole tainnut kuulua mitään, mutta... Aivan, yhdestä kiovarista on tullut useahko lasku. Aika isoja ovat. Ja kaikki samasta paikasta. Tuossakin yhdeltä illalta. Samasta paikasta. Tuosta ovat varmaan juttuneet tuohon juottolaan. Kaikkihan tietävät, että Kerotus ja Henri ovat vähän viinaan meneviä. Metsässä. Taas tämä typerä ruhtinaa muijan lahja on päähänsä painettava. Missähän pääsin kiavariin? Sulla on neulanen sormessa. Joo. Pois otin sen. Sulla on se kiavarista joku hauska oikotie johonkin muuten ehden mielikin. Joo, kiavarin tuolit on ainakin otettu. Kai te täytyy takaisin viedä. Joo. Se vois olla nyt vaikka tonne noin. Siellä se on. Joo, se nyt haluu. Henri, sä oot vähän pukeutunut tolla lailla. Kato nyt ittees ensin. Jaha. Ei se mitään. Tuolit matkaa, mennään. Tonne noin. Joo. Oot nyt paikalle. Joo. No niin. Tuolit matkaa. Tonne noin. Niin, sinne se halusit. Se on muuten joo, mutta tuolla... No niin, Henri! Siellähän te olettekin! Kerrotusta on jo odoteltu saapuvaksi. Raksintaistelija odottelee tavernan pihamaalla jo. Raksintaistelija? Joo, hei, sä sovit semmosen kaksintaisteluun siihen. Kato, onko se puolen päivää vai aamuun? Aleta vastaa, että ollaan vähän myöhässä. Kaksin taistelu. Jaa. No ei sitten mitään. No lähetään sitten sinne kiavarille vaan. Juu, kiavarille. Ai jaa. No niin. Ei mitään.